Kevän alkupuolella saksalainen Arctic julkaisi kuuluisalle Liquid Freezer-mallistolle uuden jatkajan, joka kulkee nimellä Liquid Freezer 3. Päätin ottaa sellaisen testiin vertaakseni sitä tähän kakkosmalliin ja näiden lisäksi. Tulen testamaan tätä kolmosta valmistajan melko uusilla P12 Max valkoisilla tuulettimilla, jotka käyttävät uudempaa laakerointia toisin kuin alkuperäiset P12 Max mustat tuulettimet. Näiden lisäksi tulen esittelemään teille myös äänenäytteitä Freezer 2 ja Freezer 3 väliltä. Testitietokoneen speksit löytyvät tämän videon tiedoista ja testikotelona siis toimii Lancool 3 päällimmäisenä erona tässä kolmosessa verrattuna siis Freezer 2 on siis nämä värivaihtoehdot. Vesiletkut ovat sleivattu myös samaan valkoiseen väriin ja sitten niin kuin olette varmasti jo huomanneetkin, tämä pumppublokki on täysin erilainen kuin Freezer 2. Itse asiassa tämä Freezer 3. pumppublokki koostuu kahdesta eri osasta, jossa tämä päällimmäinen osa on oikeastaan magneetteilla kiinni tässä itse pumpun blokissa. Eli asennusvaiheessa me joudutaan irroittamaan tämän tuuletin osan kokonaan pois, päästäkseen kiinni näihin kiinnitysruuveihin, jotka ovat oletuksena kiinni tässä pumpun blokissa. Virallisesti siis Liquid Freezer 3 tukee siis ainoastaan neljä eri emolevyn prosessorikantaa, joista kaksi on AMD-puolelta ja toiset kaksi Inteliltä. Se ei tue muun mm. muassa Intelin LGA 1200, tai, kantaa tai sitä vanhempia. Nyt en tarkalleen osaa sanoa, onko tämä kuitenkin asennettavissa jonkin konstein myös vanhemmille alustoille, mutta siitäkin huolimatta pitäkää tämä mielessä, mikäli harkitsette tämmöisen jäähyyn ostamista. Toinen mielenkiintoinen pointti tämän Liquid Freezer kolmosen kohdalla on tämmöinen tapa asentaa tätä jäähyä Intelin ja AMDn kantoihin. Intelin kannan kohdalla tulee tämmöinen virallinen kehys, jonka tarkoituksena on pitää prosessorin IHS, eli sitä kuorta tavallaan mahdollisimman suorassa. Koska jos tarkemmin katsotaan Intelin emolevyjen kiinnikkeitä, niin käytännössä prosessori on kiinni emolevyn kannassa ainoastaan kahdessa kohtaa. Ja tavallaan se saattaa aiheuttaa semmoista pientä taipumista siellä IHS, joka siis vaikuttaa myös siihen jäädytystehoon. Ja tämä kehys sitten levittää sen tavallaan kiinnittämisen ympäristä IHS, jotta se kiinnitys olisi mahdollisimman tasainen ja sitä myötä myös mahdollisimman suora. AMDn kohdalla kiinnityksessä käytetään automaattisesti Arcticin aiemminkin tarjoamaa niin sanottua offset-asentoa, jossa jäähyn blokkia kohdistetaan prosessoreiden kuumimpaan kohtaan sen sijaan, että se olisi keskellä prosessoria, kuten yleensä on ollut tapana. Jos oikein tarkasti katsotaan, itse asiassa Freezer 3 radi on astetta tiiviimpi kuin Freezer 2. Jäähyn mukana tulee Artikin myös varsin hyvä MX6-tahna, joka määrällisesti mahdollistaa noin sanoisin ehkä maks pari kolme asennuskertaa. Iso peukku artikille siitä näinkin laadukkaan tahnan sisältämisestä jäähy mukana. Muutkin valmistajat voisivat kyllä ottaa mallia tästä. Muun muassa Freezer 2 mallistosta poiketen tällä kertaa pumpun blokkia voidaan yhdistää emolevyn itse kahdella eri kaapelilla. Yksi kaapeli on suoraan tavallaan blokista emolevyn kaikkinen signaaleineen toinen kaapeli taas mahdollistaa, että pumppua, pumpun tuuletinta ja jäähyn omia tuulettimia voidaan ohjata vaikkapa jonkinlaisella tuulettimien ohjausohjelmistolla, kuten vaikkapa fan controlilla, kun ne yhdistetään eri PVM-liittimiin. Eli pumppu yhdistetään yleensä siihen AIO-jäähyn pumppuun viittaavaan PVM-liittimeen emolevyssä, pumpun pienen tuulettimen yhdistetään siis vaihtoehtoiseen CPU tai CPU Optional PVM-liittimeen ja sitten jäähyn omat 320 millistä tuuletinta yhdistetään emolevyn CPU-fan tai CPU-nimisen PVM-liittimeen. Tällä tavalla niitä kaikkia voidaan ohjata erikseen ja varsinkin silloin kun halutaan vaikkapa panostaa pumpun korkeisiin kierroksiin, mutta pitää taas itse tuulettimet suht koht matalilla kierroksilla. Asennus AMD-alustalla oli mielestäni ihan ok, mutta ei mitenkään erityisen miellyttävä tai semmoinen, mitä voisin suositella jotenkin kokemattomillekin asentajille. Valitettavasti artikilla ollaan päätetty pistää nämä ruuvit suoraan tähän blokkiin. No, tämä siis tarkoittaa sitä, että kun tätä blokkia kiinnitetään prosessorin päälle, niin joudutaan aika kovallakin voimalla painamaan näitä ruuveja kohti emolevyä, jotta ruuvit purissivat tähän tavallaan niin kuin kierteisiin, jotka ovat siellä kannan ympärillä. Mielestäni tämä on aika inhottava vaihe tätä asennusprosessia, koska tuntuu siltä, että kohta halkee koko emolevy, koska tuota voimaa kuitenkin pitää kohdistaa melko paljon ennen kuin nuo ruuvit osuvat noihin kantoihin. Itse olisin suosinut vaikkapa pidempiä ruuveja, joita voidaan kevyemmin pyöritellä, kunnes ne ovat tiukasti kiinni emolevyssä. Aion kuitenkin antaa artikille palautetta tästä kiinnitystavasta pumppublokin asennuksen jälkeen tämä tuuletin osa kiinnitetään siis pumppublokin päälle ja se naksahtaa kohdalleen siis magneettien avulla. Ja sitten katsotaan niitä suorituskykymittauksia, mitä tulee lämpötiloihin käyttäen tätä testikonetta. Testitulosten osalta tämä Freezer 3 niin on ehkä pettymys ja ehkä lähinnä alleviivaus siitä kuinka hyvä jäähy tämä Freezer 2 todellisuudessa on. Testitulosten eroja voitaisiin sisällyttää siis jo pelkästään virhemarginaaleihin, koska riippumatta siitä, kuinka monta kertaa näitä testejä ajetaan, tulokset vaihtelevat siinä muutaman asteen sisällä. Itse en nyt osaa sanoa, että onko tässä ollut laiskaa kehittämistä vai onko Freezer 2 tosiaan yksinkertaisesti vain niin hyvä jäähy, että tässä kohtaa lähestytään fysiikan lakeja, kun tähän lopputulokseen otetaan huomioon, Tämän jäähyn sisällä olevan veden lämpenemisen, tuulettimien jäähdytystehon suhteessa melun tason ja kaikki muut liikkuvat osat. Ja kaiken tämän lisäksi päätin asentaa tämän Freezer 3 blokin vielä toistakin kertaa prosessorin päälle siltä varalta, että se olisi jotenkin huonosti kiinni. Laitoin vielä reilusti tätä MX6 lämpötahnaa, mutta Kaikesta huolimatta tulokset ovat kuitenkin kutakuinkin samoja kuin tässä Freezer 2. Cyberpunk 2077 osalta on vielä semmoinen huomio, että itse pelissä lämpötilat olivat noin 20 astetta vähemmän prosessorin osalta. Ja tämä maksimin lukema on tullut siis pelin valikoissa, jossa FPS räjähtää suorastaan yli 500, sillä kun peli pyörii noin 30 FPS voimin silloin kun kaikki DLSS ja muut helpotukset ovat pois päältään. Uteliaisuudesta testasin Freezer 3 myös Artikin P12 Max valkoisilla tuulettimilla, jotka käyttävät siis uudempia laakereita, ja niilläkin tulokset olivat vähintäänkin tylsiä käytännössä ei juurikaan eroa noihin alkuperäisiin ARGB-tuulettimiin. Toki näitä Max-tuulettimia voidaan ajaa yli 3000 kierrosnopeuksilla, mutta epäilen, että kukaan teistä tulee tosissaan käyttämään näitä säännöllisesti noilla kierrosnopeuksilla, joten sen mahdollistama muutaman asteen parannus ei välttämättä tässä vaiheessa tarkoita yhtään mitään. Seuraavaksi lähdetään vertailemaan Freezer 2 ja Freezer 3 ääninäytteitä. Videon yhteenvetona voitaisiin siis sanoa, että Freezer 3 ei välttämättä kannatta lähteä hankkimaan, mikäli teillä on jo entuudestaan Freezer 2 jo käytössä. Mutta jos tässä vaiheessa olisin ostamassa kokonaan uutta AIO-jäähyä, mikäli mulla ei ole aiempaa jompaa kumpaa jo olemassa, niin ehkä tämä Freezer 3 on kuitenkin astetta parempi. Pumpujen melutasoistakin voidaan toki olla monta eri mieltä, mutta se on ehkä enemmänkin subjektiivinen asia, kumpi soundi on kenestäkin miellyttävämpi. Freezer 3 on jossain määrin myös pettymys, kuten monet meistä ovat tottuneet, että Artikilla yleensä on ollut varsin laadukkaat nämä AIO-jäähyt, niin tämä julkaisu valitettavasti tuntuu hieman semmoiselta jos voidaan sanoa, ehkä enemmänkin kosmeettiselta päivitykseltä kuin että tässä olisi merkittäviä parannuksia siellä jäätystehon osalta. Jään mielenkiinnolla odottamaan, mitä artikilla on seuraavaksi miettinnässä näiden jäähyjen osalta. Aion antaa rakentava palautetta näiden omien kokemusten myötä ja toivottavasti näiden perusteella seuraava julkaisu on tätäkin parempi. Toivottavasti tästä videosta oli teille hyötyä, nimeni on Leo, moi moi!